No mun suosikkipaikka Kuusamossa on itse asiassa kotona. Ja sitten tietenkin niin kuin kans Rupeero-ympäristöstä tykkään. Täällä on siis kuitenkin nämä niin kuin olosuhteet on aika semmoset erikoiset verrattuna moneen muuhun paikkaan, just se pimeys ja kylmyys ja semmonen. Mutta tavallaan kun me totutaan siihen pienestä asti, niin sitten oppii jotenkin selviytymään niin paljon paremmin kuin verrattuna siihen, että jossain niin on aina valoisaa ja paistaa aurinkoja ja hirveästi energiaa. Ja sitten se ehkä jotenkin kuitenkin kasvattaa vähän sitä luonnetta. Siis on tuo luonto ihan erilainen kuin monessa muussa paikassa. Se on paljon koskemattomampaa mun mielestä. Kaikki tykkypuut ja tollaset, niin ne on joka talvinen näyttää ihan erille ja ne on niin kuin aina ihan yhtä siistin näköisiä. Totta kai se on paikkakuntalaisten ja matkailijoiden vastuu pitää huolta siitä, että meillä säilyy nämä puitteet jatkossakin. Olen törmännyt niin moniin sellaisiin paikkoihin, että missä niinku tommoset asiat on tavallaan jo tuhottu ja musta tuntuu, että ihmiset tulee kaipaamaan niinku tämmöistä vielä enemmän tulevaisuudessa. Ainakin itse niinku tarvii sitä, mitä meillä täällä on.